nothing that is the offer. No, you can see that. Oh, for feeling me. Mikä mies, voi vittu. Sponsori ei vastaa nytte. Voi Jeesus. Joo, piti soittaa sponsorille, mutta se ei vastannut. Ei, piti soittaa Mikalle ja vähän miettiä näistä männän renkaan väleistä. Jotkut sanoi, että kun nämä välyksissä pitää olla se poraus kertaa 0,0045. Eli jos mä niin tekisin, niin se olisi noin kertaa tämä. Eli vaan 0,4 milliä. Se kuulostaa aika vähältä, kun mä haluaisin huohottaa mun koneetta. Eli jos mä näin teen nytte, 9, näin kertaa. Ei kun, onko se kertaa tai dividea? Pitää nyt ruveta mittaamaan nää männänrenkaan välykset. No jaa, nyt kun näitä männänrenkaita näiden välyksien kanssa pitää miettiä, niin eka ne on vähän likaisia, kun paketista tulee. Pitää putsata niitä. Tähän on ihan minossa kans. Vähän voi. Vähän voi, aina voi vähän säätää.
Nää ei helposti mene rikki, niin näitä nää kyllä kestää. Kato nyt se ihan... Mielestä ihan, toi näyttää hyvältä nyt. Se on ihan suora nyt. Sit kun näkee nää välykset tässä, että toi on vähän liian vähän, joo, niin sit voi näitä vähän hiota, että ne suora menee sinne. Joo. Ei tää on ihan niinku muovi tämmönen. No, että niin. Puhdas. Joo, ettei tähän ei tuu mitään naarmuja. Pitää kiristää tuo. Siis joo, niinku, ettei. Ihan varmasti, että se pysyy siinä, ettei tuu mitään ylimääräisiä välyksiä. Vähän vetää vaan niin! Joku on kiristänyt. Kato, kun vähän jos tulee tommasen, niin se ei haittaa. Ei. Se ei haittaa, kun... Tiilillä voit ottaa. Joo. Sit voi katsoa tästä, että... Ihan sopiva. Ihan sopiva. Sitten mennään. Pitää viilata, ettei... Nää on muuta silintereitä. Sitten ei niinku, nyt tää menee ykkösmäntään, niin ei tarvi olla ykkösreijässä. Se on ihan turhaa, vai pistää vaikka ihan minne haluaa vaan. Joo. Sitten kun katsoo tosta, katsoo kun vähän pistää alas. Tää on joku vanha mersu jotain. Joo. Sitten voi katsoa, että otetaan nyt vaikka, otetaan vaikka 3-4 ainakin. Joo. Vähän on klappia vielä. Suurin piirtein ne sanoo, että pitäisi mennä niinku ainakin 10 tällaista. Joo. Sitten me ringan. Kato. Joo. Ei yhtään. No otetaan vaikka 2 lisää. No, joo. 11 meni. Joo. Että ei siinä muuta kuin mäntä sisään vaan ja kovaa ajoa. Eikä jos haluatte kysyä jotakin tästä herrasta, niin... Jos on kysyttävää, niin laittakaa sähköposti tai jotain. Joo, ainakin 10 pitää mennä, sit olisi aika sopiva. Joo. Ei muuta kuin jatketaan. Ei, läppä oli kyllä, läppä oli. Mut vähän voisi pistää nyt, ettei se ihan... Ne ihan paskaksi tää mun tämä. No joo, tää on nyt jo vuosi sitten, kun mä tein tämän viimeksi, niin en oikein muista, kuinka paljon piti ottaa, niin aloitetaan varovaisesti tällä vaan. Katsotaan, että se on suora. Suora on. Rengas sinne. Sitten mulla on tässä tää tokavaa, toi männän rengas. Ja mun uusi H-profiili ja toi vanha mäntä vaan. Sit mä pistän sen ihan alas. Tällä on hyvä vetäkuto. Sit se tuli ihan suoraksi, ettei oo vinossa. Jep. 4-5, se on tossa. Tuliko nyt näin, niin se tuu. No ei tullu. Ei tullu. Ei mennä. Koitetaan uudestaan. Tuliko enemmän tai tuliko vähemmän? En tiedä, ei siinä mitään, jos vaikka otais liian paljon, niin sit vois vaan hitsillä vähän pidentää sitä. Onko se nyt niin? Joo. 4-5 meni. Meneekö 0-5? Sopiva? Juuri sopiva. Joo. Sit mä otan tää kakkos. Sen mitattiin jo. Jaha. Se oli 0-4-5. Elikkä otetaan siitä vähän 0,1 milliä. Elikkä se on niin, se on suurin piirtein, se on varmaan 4 vetoa. Jos vähän pistää painoa päälle, niin suurin piirtein 4 vetoa, niin sit se on siinä. Ja suora 1, 2, 3, 4, 5. 5? Piti ottaa 5. No joo. Toi eka ei ottanut niin paljon. Mennään tähän työpöydän ääreen taas. Nyt mä aion pistää 0,55. Meneekö? Meni. Se oli ihan, kato nyt,
First try. Mä sanoin. Meneekö 06? Ei. Ei mene. Elikkä, mitä mä sanon? Sanoin 4-5 vetoa. Nyt mä voin sanoa vielä, että on tullut vähän herkkuja osteltua tosta meidän local dealerista ja ihan Autocenteriltä tuli ostettua. Hyvät hinnat ja nopeasti tuli tavarat ja ihan laatukamaa. Niiden osilla mä ajan nyt tällä kaudella ja ei kehtaa enää edes tilata Autodokilta sellaista. Siinä on yhtä hyvät hinnat, mutta sit tulee se koronavirus mukaan. Koronavirus. Joo. Asen uskoa. Iskän kalja. Sitten mä oon saanut uuden sponssinkin. Ai vanha uus. MS-koneistus. Mika Salmisen firma. Joo, se auttaa nyt tässä ja sorvas mun autopyörä ja shimmas. Kaikki on nyt oikein ja kaikkee oikein mittaset ja en muuta kuin vaan kovaa ajoa. Pois. Mä laittan sen IG-nimen. Joo. Nimittäin. Ja firman nimi on joo. MS-koneistus ja Suomen vauhtipyöräkeisari. Joo, ja vielä siitä Mikken vauhtipyörästä. Mä ajan vielä samalla vauhtipyörää, mikä mä vähän kytkin pommasin. Viime kaudella. Ekat ajot. Tuli vedettyä vähän kytkin pommia. Ja samalla vauhtipyörällä vielä. Hän on nyt korjannut sitä 2 kertaa. Että se on kyllä laatupyöreä, kun joo. Niin monta kertaa voi tehdä uudestaan vaan tai fiksata. Joo. No niin, vielä. Kohta on puoli motski mennyt jo. Tää kansi hoonattiin ja plaanattiin moottorihiomalla Kokkolassa. Hyvää palvelua ja nopeeta ja ihan sopiva. 0.5. Niin kuin pitää olla. Joku haluaa jotain. Nyt ei oo juuri aikaa. Pitää ruuvata. Rakentaa ragabil. Rakentaa ruggeri-autoa. 0.4 meni. 0.45 meni. 0.5 ei menny. Elikkä nyt suurin piirtein 5 hiontaa. Handle this curve.